with the girls. Tervetuloa uuden videon parin Shabby Hökkösi kysytäivä. Ja tänään mä näytän sellaisia asioita, joita mä en ikinä ostais tätä kaupasta. Mä oon Prismassa jo. Niin joo, mennään niitä pari. Ekana mä otin tämmöset kaikki chilit, tämmöset habanero chilit, kaikenlaiset tämmöset. Mä en ikinä ostais. Niinku nää kaikki. Se on eka. Seuraavaksi parsakaan, mä en ikinä ostais en niitä tykkää. Ja seuraavaksi tulee aika hyvänä juttu. Ei peruna en tykkää yhtään. En mitään tätä tehdä kauhean kauan, mutta perunasta mä en tykkää yhtään. Seuraavaksi kasvispihveä en ikinä ostais. Hyi. En tykkää itse. Ja sit kaikki sillit en yhtään tykkää. Tai en oo pystynyt veikkaan, että en tykkää. Kun tää on niin paljon näitä sivuja, hyi. Seuraavaksi hernekeittoa en ikinä ostais. Se on niin paha kuin ove voi. Niinku hyi. 59 alapeukkua. Älkää kysykö mistä tää luku tuli, mut en tiedä. Hyi. Seuraava. Okei, eli en ikinä ostais sokeritonta jaffaa ja tätä ananasmakua. Koska mä en kauheasti tykkää ananasta, niin siksi. Artisokan sydämiä en ikinä. Ostaa senkä seis. Se varmaan maistuu tosi pahalta. Joo. Seuraava. Tämä on tämmönen jalapeno tai tätä oliivit. Tääkin mä näin täällä vaan ensimmäistä kertaa. Mut hyi, nää ei tuu maistuu hyvältä. Seuraavaksi suklaakastike. En itse tykkää yhtään suklaasta tai suklaasta tykkää, mutta en suklaakastikkeesta jotenkään suklaakastike. Eli tää video on nyt loppu, tai tää video on loppu nyt tähän, ja siis ihan kohta loppu tällä kertaa. Ja syy sen takia, miksi tässä oli näin vähän, niin tuo kaupassa oli ihan hirveästi porukka, niin sen takia en mahtuu tähän en kaikkeen. Siis tähän tuli nyt kuinka monta tähän tuli, joku 7. Niin joo. Mutta kiitos kun katsoitte. Tilatkaa kanava, tykkäsikää videosta. 5 tykkäystä on uusi osa, jotenkaan. Niin. Mutta moikka! Ja hyvää juhannusta kaikille. Mä en jää tavallaan, vaan juhannuksella tulee ihan sairaasti videoita. Moikka!